monella koulua päivällä, niin ne tulee vasta 4 jälkeen sitten, kun ne on opiskelemassa. Ei pääse viikkoon. Joo, ja siis sitten meillä on tiistaisin avattu ovet niin suomalaisille vähävaraisille, sellaisille, jotka on oikeutettu ruoka-apuun. He saavat myös käydä täällä, kun ne tiistaisin. Lauantaisin taas sitten ainoastaan ukrainalaisille. Ne, jotka ei ole ihan ensimmäisiä kertoja täällä käynyt, ne käyvät edelleenkin. Lähinnä nyt kai tapaamassa ja juomassa kahvia, mutta kyllä niillä aina sitten jotain tarvetta on sitten ottaa tavaraa.